Doody. No nyt. Tuon tiimistä ostettu peli, mutta sillä tuli ongelma. Noin. Otta vuosi. Katsoskin tuota. Ootko näin? Se näyttää hyvän näköisesti katsoa. No niin, nyt. Tuli hienoa. Mennään vähän aikaa, että äänestyy noin. Tämä viikon. Tässä ohjaan. Vaihin tekee tämän välillä kun. Paras peli. Paras peli. Paras peli on. Toi. Pahallakin toimiin. Ai! Mitä on? Häh? Ootpas tätä vaan. Miten näppäätä painaa ja sekkaa? Ei. Ai! Ampui. Juokse.
on. Mitä vittu? Mistä minähän tuon punaisen mielen? En muista enää. Nyt se. Sinä vittu. Perkele. Saatana vittu. Hahaha. Apina saas. Mun naama on veres. Saatana runkkari. Saatana runkkari. Ai, mun naama veres. Perkele. Satana runkkeri. Me kyrpää perkele. Perkeleen kyrpä jostu. Satana vittu helvetti. Ole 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 ole. Perkele. Kerkoon. Hasta la vista. Se näkyy nämä.
jakso. Hetkinen. Mistä tää juoksee ois? Mistä se on? Tästä se on. Vähän sorrow to us all.
statue has been destroyed. And with the men behind it. Kaikki nämä paket. Kaikki nämä kannattaa. Ah. Tää on ihan hyvä peli. Eikö nyt tippeli? Tuolla jo. Jätän ohjeet apuun, mutta sitten ei vain. Ei. Ai, nyt se järjitti puolella. Ei elähän nyt mene siivon kympi. Ei. Ei. No. Siinä. Ja sitten. Stop you right
tykkää. Niin se ei auta. Ai vittu. Ai saat. Uudestaan sinne, nyt ette kuole. Tuleks tänne. Tänne päin. Aha.
Ah, tulee tänne päin. Tänne päin. Bugala. Aako mä vittu hakkana kaikki nyt. Mä tapaan yksitellen nämä opin. Täytyy yrittää estää minua. Saahan nuo yrittää estää. Pari tippia kuulu. Turpa kiinni. Minä lähden minnekään täältä alueelta. Hiljaa. Sattaa vaikka. Kyllä alastun nyssi. No katsotaan. Mene turva. Tulee porukkaa lisää.
kuulemma ihminen, mutta ei se. Tänne tulee tällä läski. Läski tulee. Ai. No, saatana läski. Ai. Ai. Vittu karkuu, nyt lähdetään karkuun. Lasari. Sotun pakki vangi. Ei turva. Ole hyvä. Sinä satana ronkkari. Sanoit sä mulle kilju äso. Sulle tulle se kilju äso. Fuck you.
go. Ei sano, että mullekin ei. Tulee sulle se hiljaa. Pistän paikat paskaksi. Pankkivankia. Kenties jossain. Mutta missä? Ei, mitä helvettiä sä teet? Tärää paina. Jossa on pankkivanki, mutta missä? Mitä helvettiä? Aha. Mä tiesin, teillä on takaajas. Täällä jossain pankkivanki vielä. Sinä turpa kiinni, perkele. Jumala, sinä hiljaa. Hirvet asia. Tiettämättä pankki. No.
Joku luulee, että voittaa, mut siitä vaan perki. Siitä ne muutamat pankkivangit. Tämä on paljon paljon isompi, koska en ole niinkään siinä pelissä. Toisi. Jos haluatte nähdä tämän kokonaiskartin. Kuule, niin ei. Mä olis näytä. Sillä ohjelmassa. Kattokaa mitenkään paljon isompi kartta kuin se englannin kartta. Paljon isompi. Tämä on paljon isompi kuin se englannin kartta. Paljon pitempi peli. Eli tää isomme. Ei. Ja kolme. Tässä on nyky tunne. Ei sano, että se on mulle kilju ääso. Mutta teille se kilju tullut. Senkin paska huusin kättä. I'll kill you.
Rakennan ohjeita kilpeilmisen, mitkä on. Tässä vielä on jotain tyyppiä. Löytäkö tuo? Ai! Mitä on tuonne nyt? Olako varten, kun on kaikki siinä. Sillä kertaa kuulee kaikki. Kaikki teillä odottaa. Tätä ollut. Tuolla on jossain. Jännällä tuolla yksi. Täällä noin ja sitten pystyvät teillä. Tänne ei olekaan muuskella mennä kuin minä.
Oh, but there's some damage. Kaikki vai jäi hemmaraa. Tos hautalaisesti jatkuu. Pitäis olla myyty enemmän tuon käymässä. Ah.
missä oikein vitsi, en mä tänään. En minä. Tännehän mä olin menossa. Hölve. Sitten väärä uskona opin. Väärä suunta. Tämmönen pakke, juu. Pitoon, mites tätä on vielä tehty? Tuolla on tuono. Sinne ei, sinnepä. No ei, sinnepä, tännepä. Päistä lupiin. Voi olla hitaan. Ei Tehtykö ei tänään tehty, että pääsit. No, on top.
forgotten who she is. And it shows well. Ja sitten laittaa. Yksi. Täällä on tuo. No mene. Hei. Mistäpä sitä kiva? Tuosta. Mm.
täällä päin. Katso vaikka. Ai saa. Aako. Ei vielä päästä, et tuonne, vielä ei päästä tuonne. Noin. Tuo. Toi. Mitota ei päästä, mitä me ei vielä. Ai saada. No, sitä on muutakin nakka. Tuonne ei päästä ihan niin vielä, mutta jos se olisi. Bandits. Dare they come to the city? Aye. Ai. Enjoy the afterlife. Mitä vittu? Mitä helvetti? Ok. Mitä helvetti? Tapahtu meikin tappasomaan. Bandits. Dare they come to this sacred place? Hey, what? After him!
Ai. Jyrkilän aamma kyllä nyt. Sais. Oh-oh. Meni kyllä. Niin tulee vuonna. Ai. Ei tota voit. Mitenkä hän on voit? En tiedä. Mä tuun tappannuun siitä myöhemmin. Ja katso ja mietti. Täällä on vähän tehokkaampia se. Mä oon tää aika tehokas, mutta ei se niin tehokas oo kuitenkaan. Mulla on kysymys kaikki tuolla. Ei se niin tehokas oo, mutta... Tällä on täällä. Tuleeko se olisi tapettua täällä näillä miehillä? Tule. Saako? Nää kymppiluusia miekkä. Jos näin saa tapahtua tuohon. Thank you.
kill you. Ay. Karku. Voi vittu. Ei saatana. Onneksi paras sen paskis. Tätä ennen kuin paras on se, että kun siinä on tuolle ja sitten tuolle. Tämä on tappo, jos se olisi sitten hinteri olisi. Mä tuon tappoon noin vielä. No, kempi. Tätä perrysystä ja paskis. 12. 14. Ok. Täällä. No. Satanan pelle perkele. Kaikki kolme. Tappon. Nyt lopistellaan. Mm.
Eikä ää kuulu. Tuolla on tuon. Tuonnemmaksi. Tuonne päin. Sitten jään toinen pari. Tänne sanoo. Ei se pitäisi olla tässä näin, mutta ei oo. Missä kun niissä voi? Lähetän juokset tuonne päin. Thank you.
Eikö se tuolla vuoden päällä? Ei, on vähän tuolla, mutta en muuta päin. Ajoin. Hetkinen. Mutta pistän. Ei. Ei. En ota pois käyttöön. Tuon sen lähelle ja... Eiku hetkinen, tuollakin on lähemmin. Tällainen, mutta sitten olisi parantunut, kun hakkasin. Kuuliko nää? On tällainen. Sopii olla. Ahaa, tällä tulee näitä. Ahaa. No mä tuhon tää itsissä vaan. Mm.
No niin, pelo. Noin. Noin. Kyllä yks. Mitä vittu. Tule tänne, vaan tule tänne. Ai! Ai! Oh. Tai osu housu. Satana, ai, ai.
Että kun luulin, että eikö tuo lintu. Tuommoisen korppikotka. No niin, tää menee. Mä en luullut mikään helvetti se on. Se oli korppiima. Koska kaikkia muuta kuin vartin tos kuulu. No. Sen verran paljon. Ai saakeli. Piti arvata niissä tynnyrissä öljyä vittu. Ja mitä palaavaa paskaa saadaan. Missä helvetissä minä. Menehän alas uuno. Pirkehti arvo. Telasin sen takia. Mennään uudestaan tappanut vartit. Aamuten tuun teurastanut nyt. Tuo paikka tapeet. Miten on vihollista tää? Sittiin kyllä saata. Tulla sellaista vartata eri paikkoja. Tähän laittaa uudestaan nämä. Tämä vartija ruvetaan tuohon. Tänne päin. Tänne slavi. No. Paikka pallaan. No. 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 No tänne vaan taas no. Et uskalla tänne tulla. Tulla vaan tänne. Niinkä tässä kiipeessä ei uskalla tulla nyss. Tiedätkö mitä sulla nyt käy perkele? Äsho. Saatana runkka. Tule tänne sitä apia. Perkele. Takaisin siellä sitä. Tu sinä ulos. Oi saatana on. Mitä sulla nyt jää?
Noin. Sulle kiljo, kiljo, dumpas kaus. Saat. Ai, sanot sä mulle kili. Sä vaikuttaa toihin päin. Se ihan olen niin mitä mä äsken käyn. Suli toi. Niin. Ai sen kiitos. Sä näet juuta ja mulla, mutta sitten kuulet itse. Niin.
Ups.
Joo, hetkinen, onko se tää seitsi paikka? Onks se nyt merkki? Soittori. Joo. Ei vielä enää, mutta... You've come to visit, son. Just for a moment. Vähän kauna. Tällä puolella. Siitä on sitten ylös. Oottas. No. Mistä mä etsin, että mitkä on tulossa? Täällä ei putikka. It's dangerous here. Thank you.
soittanut mulle soittaa. Mitä mun soittu on? Voi ei. On. Näkee tuossa seinille. Se ei soitti, miten me päästiin. Tuolla on tietysti pelkki tuolla. Selvä. Mennään tuolla, että se on pelkäppä. Ei, se on tuolla ylemmällä. Mm-hmm.
kids. Bandits must be inside. Kids. Is that true? The farmers depend on this spring. They'll pay for sure. Alempaa. Mm-hmm.
vaan. Ei, vaan tuo. Nyt saa valita minkä ostaa. No, se on paras mic, mitä se saa. Se on vähän saman näköinen kuin tämä, mutta se on 14 levua. Tää on tuota, tämä 14 levua. 13 levua, tämä on 14. Onks täällä ylhäällä? Ai! No, mene. No, vittu, menee nyt alas.
Bayek, take care! See you at a dangerous place. I
know that, eh? Sitten jossain yksi kaksi tonninen tuvalta. Tämä puuttuu mulla, mutta tuo saa myyä ja kaksi tonninen pitää saada. Karkuun mene perään. Tapaantuu. Oh, sillä Antto Brook. Saatanapas karku. Minnekä se lähti tuos? Sitä ei näy kartassa. Se hävii ennen siellä. Käsikö siinä päin? Tämä on ollut. En tiedä minne meni. That's how it works. Thank you.
on then. Tänne kun siipa. No mun perke. Sinä et lopettu vittu. Saatana kun siipa. Tänne. Aha. Mini juttu. Sinä vetus. Aha. Siitä on. Sanoitko se Allah? Ei kannata kun Allahia huuta. Lahi ei auta teitä. Mm.
se ei auta. Turva kiinni. Liise ei oo. Hiljaa. Tämä näkyy pölymys.
Ei. Back.